What up? What up? Hei! Mä haluaisin, että sä pistät mun vessakaraoke-paidan päälle. Totta kai mä laitan. Mutta älä laita tätä, kun tän Venla Saartamo pilas. Ja sitten suu isommin auki. Näin. Ja sit hymyillessä sä näet... Noin. Kiitos. Ei, kiitos, se oli mun puolella. Kiitos sulla. Nyt se oli vu. Se niin, joo. Eli ru. Noin. Joo, kato. Niin. Joo. Joo, kyllä se. Joo, just näin. Ota. Ja. Se on jotenkin vähän niinku hukkuva koira. Pitääkö se paikkaansa se legenda se, että jos sä sanot kolina 3 kertaa, niin sit jotain tulee tai jotain? Kolina. What the? Mitä? Näin se toimii. What up? Hei. Nyt mä tuottaa valaa sitä. Joo. Jos mä oisin Noki-poika, niin mun homma ois Noki-hormi. Home! Mikä home? Home! Joo. Okei, meikä on edelleen kotona, mä oon ihan paisees. Mikä hitto täällä kotona nyt haisee? Joo, mikä on väri tää, kun nurkassa joku setti alkaa vihertää? Joo. Tyypit on monenlaisia, on naisellisia, mukavia, mutta myös homeisia. Tyyppejä, jotka ei oikein tiedä mitä ne sanoo, mitä ne tahtoo oikeastaan, mitä niitä niinku taistuu. Se mitä mä sanon mä väritän välillä, välitän sanoman värillä kieli kun mieli vaan sanoja rullate. Aurinko kultainen, kultaten riimini uhmaten. Murnaten biittini, murnaten fittini, hurraten jee. Näit vaan satelee kun sylkis meree, mitä sylki tuo eteen sen myös kastelee. Ha! Ja näin mä teen, minne tahansa mee, vaikka vessa karaokee. Täällä näin heitetään rimme. Okei. Hei, me ei olla päästy laulamaan vielä tänään. Mitä jos vedettäis vähän elastista? Tuliko sulla mieleen, että jos oot mukana, niin Jos on mukana, niin todellakin. Bisseille, peitoreille, ystäville, heitoreille, jokaiselle joka suostuu kuuntelee. Kun tekee jotain, niin ne tuntee sen. Opit kaakkoon, väännä, rainautaa täällä. We can go now. Anna sen soida. Anna se soida. Arvoisa musiikki, älä koskaan pysähdä siitä. Remix. Yeah! Yeah.